Hyvää päivää, rakas katsoja! Sinä olet saapunut videosäkki-ohjelmaan ja tänään mulla on taas unboxattavaa. Ui! Meikä on saanut tämmösen yhden paketin tuolta USAsta. Ja tää näyttää olevan tulleen Severin Filmsistä. Eli tehän tiedätte, mikä on Severin Films. Se on semmonen pieni boutique Blu-ray-lafka tuolta USA-maalta. Ja ne erikoistuu julkaiseen kaikkea tämmöstä niin kuin ehkä enemmän italialaispainotteista roska-elokuvaa, eurooppalaispainotteista roska-elokuvaa. Heiltä tulee, he ovat julkaisseet esimerkiksi Bruno Matteen filmejä paljon ja sitten just tämmöstä Eurosliitsee, mutta ne ei ehkä julkaisu esimerkiksi Fullsia, näitä merkkiteoksia, vaan niin kuin näitä vähän ne vähemmän tunnettuja pulseja on. Eli hyvin tämmönen kulttilafka on tota noin, tää Severin. Ja heillä oli tosiaan se Black Friday sale, ja sieltä meikäläinen tilasi tämmösen paketin. Ja kuten huomaatte, tätä ei ollut vielä avattu, joten nythän se sitten aukeaa teidän iloksenne. Teidän iloksenne minä näitä videoita sitten teen ja unboxaan materiaalia. No niin. Ai, satta lunta. It's Christmas, man. It's Christmas time. Ensimmäisenä meillä on Buddy Giovannizzi No Way Home. Elikäs Buddy Giovinazzo. Muistatte, miten mä puhuin siinä tossa joulukalenterin. Buddy Giovinazzo. It's a me, Buddy Giovinazzo. It's a me, Mario. Joo, mutta tää on sitten, mä en muista, onks Buddy Giovinazzo tehnyt paljon muita leffoja kuin Combat Shoki ja tämän. Mutta mun ymmärtääkseni tämä on hänen toinen elokuva, tää No Way Home. Jos on väärässä, niin sit mä oon väärässä, mutta niinku tää on vähän uudempi, että onks tää 2000-luvulta sitten, kun siinä missä Combat Shock oli sitten niin se oli, tää on 96, sorry. Niin Combat Shock oli 80-luvulta alkupäästä, tai on keskiväliltä, ja sitten on tämä No Way Home on 96. Mä en yhtään muista, minkälainen leffa tää on, mutta mä tiedän, että mä oon nähnyt. Tää nimittäin löytyy muun muassa Suomestakin videolla kyllä, tämä No Way Home. Ja oon sen silloin joskus kattonut. Tää oli tätä Buddy Giovinazzo-tyyliä, eli siis hyvin masentava filmi ja tämmösiä sokkeja tässä taisi olla. Ja Tim Rothan muistetaan parhaiten varmaankin Reservoir Dogsista ja parista muusta Tarantinon filmistä. Mä en ikinä ymmärtänyt tätä. Se on muovis sellofaani wrapperin. Mitä tää on sitten? Miksi tässä pitää olla vielä tommonen teippi tuossa päällä? Se niinku vaan vituttaa ja vaikeuttaa asioita. Eiköhän se varas, jos se pääsee tähän asti, niin ei tämmönen yksi teippi enää sitä pitele kyllä. Ja sitten välillä se joskus saattaa repiä niinku ton sakelin ton kansipaperinkin tuolta. Mutta joo, meillä on tässä nyt siis DVD, ei kun tässä on CD. Joo, eli kahden levyn setti, toisessa on leffa ja toisessa on oikein compact diski, eli nyt on viimeisen päälle julkaisu. Toivottavasti tässä on yhtä hyvä musiikki kuin tuossa Combat Shockissa, koska siinä oli ihan sika hyvä. Onkohan tähän tehnyt musiikit? Rick Giovinazzo. Yes, kyllä. Composed by Rick Giovinazzo on tehnyt tähän musiikki. Luetaan vähän teille takakantta, että tiedätte mistä on kyse, koska mä en osaa selittää, mä oon nähnyt tämän, mutta tästä on sika kauan kuin viimeksi on kattonut, joten mä en sitä osaa sanoa. Tämä tulee Lontooksi, joten koittakaa kestää. 12 years after his shattering debut, Combat Shock, writer-director Buddy Giovinazzo again rocked audiences with his explosive and long unseen drama, featuring an authentic whiff of the sunny, slummy and streets of Staten Island. Eli siis samoissa mestoissa ollaan kuin Combat Shockissa. Academy Award nominee Tim Roth delivers an astonishing performance premiere as mentally impaired man released from 6 years in prison to leave his small-time drug dealer brother James Russo of Donnie Brasco, his triple sister-in-law Deborah Gara Unger from Cronenberg's Crash, and the dark family secrets that threaten to destroy them all. Nonni. Eli hyvin samankaltaista settiä saattaa olla luvassa kuin oli tuossa
oli tuossa Combat Shockissa. Tässä on extra ja audio kommentary on Darling Be Homesome Editor Stan Morrow on the Road No Way Home, eli joku haastattelu, Tasty Margie, an interview with producer Marcia Schulman, Following the Emotions, an interview with composer Rick Giovinazzo and director Buddy Giovinazzo, Dancing with the Camera, an interview with the cinematographer Claudia Rushe, and Uncle Frank's Wine, early short film by Buddy Giovinazzo, ja bonus CD soundtrack. Hieno julkaisija, en malta olla odottamatta, että pääsen katsomaan tämän leffan. Ja mä varmaan teen ehkä arvosteluja sitten näistä, ainakin joistain teen tuonne Videospace-kanavalle sitten. Mä koitan tänä vuonna jaata sen sillä, että jos on ulkomaan julkaisu, niin se menee Videospaceen, ja jos on kotimainen julkaisu, niin se ei vaan videotalkki, ja jos on kotimainen julkaisu, menee Videospaceen. Hei, tässä oli original motion picture soundtrack, tässä on tracklisting tuohon soundtrackiin, 23-minuuttinen soundtrack ja 9 biisiä. Nice to know. Tommonen. Joo. Siinä oli ensimmäinen Severiniltä. Mitäs meillä on muuta Severiniltä? No niin, Fulci! Demonia. En on nähnyt. Lucio Vulkin Demonia. Näitä Lucio Vulkin viimeisiä töitä sitten on tämä Demonia. Ja oon kyllä kuullut vaan pelkkää positiivista tästä. Tää on varmaan kamalaa roskaa, mutta minä tykkään kamalasta roskasta. Siitä ei ole kysettäkään. Tää tosiaan, niin tässä on jälleen kerran tämmönen koksuking, motherfucking, tämmönen tyhmä teippi, niin otetaan se siitä helvettihin, joo. Tää kertoo jostain nunnista. In what fans consider his last great film, Godfather of Gore, Lucio Fulci returns to the startling imaginary of blood excesses of his 70s and 80s classics for an unholy saga of demonic nuns and supernatural carnage. When a Canadian archaeological team begins excavating the ruins of a medieval Sicilian monastery, they will unleash the vengeance of the crucified coven of satanic sisters with full-on Fulci fury. Nonni, kuulostaa hyvältä. Oikein hyvältä. Täällä on yksi levy, ja kuten muukin USA-laiset laatukulttilevyttäjät, tai levittäjät, niin myös Severin on lopettanut tekemästä niin kuin enää julkaisuihinsa enää DVD-levyä, että kyllä, että ajat ovat muuttumassa. Sen sijaan meillähän Suomessa sitten vielä monet julkaisijat julkaisee ihan vaan pelkästään DVD:nä, koska suomalaiset ovat karvalakkikansaa, heille kelpaa, mikä vaan paska. No. Special features, Holy Demons, an interview with uncredited co-writer, assistant director Antonio Tentori. Fulci Leaves, an interview with Lucio Fulci on the set of Demonia, eli joku klassinen tai tämmönen nostalginen dokumentti sitten varmaan. Of Skulls and Bones, an interview with the camera operator Sandro Grossi. Mistä lähtien kameraoperatorit on ollut täällä niin kuin äänessä ekstralla? No, ilmeisesti ne on alkaa olemaan ainoita, mikä on enää elossa. Audio commentary with Stephen Trower, se on hyvä äijä, se on tämmönen filmihistorioitsija ja sillä on monta hyvää intro noissa Arrow-videofilmeissä. Author of Beyond Terror, The Films of Lucio Fulci. Se olisi muuten kiva, mikä olisi kiva saada. Joo, tätä odotan innolla. Tämän ehkä pyöräytän jo tänä iltana sitten. Ai vittu, mä se Roadhouse 2 piti katsoa. Eikä! Hei, no niin, lisää Fulci! Fulci! Enigma! Tämä muistaakseni on ehkä kattonut Amazon Primeilta. Muuten jos sulla on Amazon Prime, niin melkeinpä kannattaa katsoa Amazon Primeilta, jos siellä sattuu löytymään näitä, koska monesti voi lykästää. Mä oon nimittäin huomannut, että se on Umberto Lenzia ja Ruggero Deodato ja Fulcinkin filmejä löytyy aina silloin tällä kyllä, joo. Enigma, elikäs Fulcia taas 80-luvun loppupuolelta, 87 vuodelta, ja tosiaan tässä on sitten, tässä lukee, että awesome Fulci. Lucio Fulci's batshit fan favorite in 4K for the first time in ever in America. Mitä in 4K? Eikä tämä mikään 4K ole. Ei, tämä on Blu-ray. Mistähän tämä puhuu, tämä kannen tekijä? Se on tainnut vetää jotain Fulci-sieniä sitten jo.
In his final horror hit of the 80s, writer director Woolsey combined elements of Carrio phenomena and Suspiria with the grisly surrealism of his own past classics for one more last shocker packed with blurring ominous imagery and signature Fulci style. When a bullied student at New England's girls' school becomes a comatose after a prank gone wrong, her torments will suffer graphic telepathic punishment that includes an infamous Death by Snails scene. Jared Martin, Lara Lamberti, and Uli Reinhaltel star in this his blast from start to finish with some of the most bonkers imagery Fulci ever put on film. Kuulostaa jälleen kerran erinomaiselta. Kiitos sinulle. Kiitos teille taas Severinin pojat. Näyttää hyvältä kyllä. Voi pojat. Kyllä nyt kelpaa sitten. Harminaista ei ollut kyllä sliparia, mutta ei kai se nyt, ei maada mitään. Nämä oli Black Friday Salesa ja nämä on muuten ihan, nämä taisi olla joulukuun niitä julkaisuja, eikö marraskuun uudet julkaisut sitten, että The Black Cat. Eli taas Fulci ja sitten Edgar Allan Poe. Eikö tää oli Luigi Cozzi? Joo, sorry. From Luigi Cozzi, the writer-director of Starcast, Contamination and Paganini Horror. Oon muuten Roomassa tavannut kerran vuonna 2008, kun se oli, niin tavattiin toi Luigi Cozzi, joo. Mä oon sen muutaman kerran selittänytkin sen tapauksen, joo. Mutta Luigi Cozzi tekee hauskoja filmejä ja Luigi Cozzi on hauska mies ja mä odotan innolla tätä, koska mä en ole tätä Black Catia nähnyt. Kaikki tietää Black Catin tarinan, tää Edgar Allan Poe, mutta mielenkiinnolla odotan tosiaan sitten, mitä Louis Coates on keksinyt tästäkin aiheesta sitten. Ja taas, vittu, saakelin teippi, mikä vittu yleensä saatana. Joo, meillä on yksi Blu-ray tässäkin sitten, ja katsotaan etiketti, niin tommonen etiketti, hieno näyttäjä, tässä on kulma, pitäisi olla kyllä rouheesti gorea kyllä sitten. Joo, nonne. Mutta special feature aika köyhä. Tässä on vaan Cat in the Brain, interview with the director, co-writer Luigi Cozzi ja actress Caroline Munro. Oi, onks tässä Caroline Munro? Oi, se on ihana, hän on ihana nainen kyllä. Juu. Ui saakeli. Noniin, ja Caroline Munro muuten näytteli Luigi Cozzin tuossa Star Crashissäkin, kyllä. Jos ette tiedä. Vielä on, vielä löytyy. Oi, shock treatment. Eli tässä, joka on kyseessä se Rocky Horror Picture Show -tekijöiden jutun, vaan tässä on kyseessä ihan aito gore-filmi. Tää on ohjannut, en mä yhtäkkiä enää, Alain Hessua, en tiedä kuka se on, mutta tässä näyttelee Alain Delon ja sitten joku Annie Girardot, jees. No niin, tää on siis eurohorroria sitten, ja ymmärtääkseni tääkin oli joku tämmönen gore-homma sitten, ja aika erikoista nähdä kyllä Alain Delon tämän tyylissä filmissä, mutta kinda cool kyllä. Hieno slipcover meillä tässä julkaisussa kyllä sitten, tämmönen tyylikäs, vähän tommonen Suspiria-tyylinen toi mustavalkoinen toi juttu. No niin, shock treatment on siinä. Onko tää tämmönen, tää on vähän tämmönen kiallotyylinen kyllä, miltäs vuodelta tää muuten oikein olikaan? 2002, niin siis 2020 on julkaistu tietysti, mutta niin kun, leffa itsessään on 72 vuodelta. Eli English kautta French, tää on ranskalaista tuotantoa. Ja no, American Blu-ray premiere of the infamous French Shocker, French film legends Alain Delon and Annie Girardot star in the 72 thriller from writer-director Alain Hessua that became a cause of celebre of American international cinema when a career woman Girardot checks into the exclusive seaside clinic of a doctor Delon framed for his unorthodox rejuvenation treatments, she'll discover a nightmare of bourgeois depravities, medical atrocities, and the eye-popping full frontal nudity that sparkled worldwide headlines. Tää on selkeästi meikäläisen filmi. Joo, slipari coverilla ja tosiaan niin täällä on vittu saatana taas tämmönen kusipäinen teippi, mikä estää easy accessin kyllä. Tää on selkeästi vähän satsattu enemmän tähän julkaisuun. Eli täällä on meillä
Täällä on meillä taas jälleen kerran soundtrack. Mahtavaa, mahtavaa, mahtavaa. I love it. Soundtracki, Blu-ray ja sitten meillä on taas soundtrack-listingi, kuten oli tässä Combat Shockissa, kyllä. Yes, sir. Siinä on Shock Treatment ja varmaan taas tosiaan tästä sitten jotain rypattelen tuolla Video Talk-kanavalla. Kyllä. Yes, siinä on Shock. Ja yksi vielä taitaa olla. Joo, yksi vielä. Ja tääkin on Slipcover ja oi, Patrick Still Lives, elikkä jatko-osa tälle tosi oudolle leffalle, tälle australialaiselle filmille Patrick. Eli tää telepaattinen tyyppi, mikä sitten tappaa jengiä. Ja mä oon ymmärtänyt, että tää on italialainen filmi, koska Patrick oli jostain syystä tosi suosittu tuo Italiassa. Mutta tää on italialaista alkuperää, tää Patrick Still Lives. Ja mun tietääkseni tälle mitään tekemistä sen alkuperäisen Patrickin kanssa, paitsi kun ehkä vähän nimi. Joo, katsotaan sitten mitä täältä löytyy sitten, joo. Mites meillä on? Onkos meillä taas täällä soundtracks? Ei jokka, nyt on vaan Blu-ray täällä sitten ja tosiaan niin Slipcover kyllä. Katsotaan vähän mistä tässä on kyse. When a young man becomes a comatose after a freak accident, his father invites six strangers to a secluded villa for a weekend packed with relentless nudity, outrageous violence, and perhaps the most depraved sex gore death in all of Italian horror. Oh, count me in, baby, count me in. Special features vaan c'est la vie and the interview with actor Gianni Day. Joo, että aika laihat ekstrat, mutta niinku tää on näitä tämmösiä tosi harvinaisia tapauksia ja täytyy nostaa hattua Severinin pojille, että ovat saaneet tämmösenkin spesiaalijulkaisun julkaistua sitten jo. Hyvä, hei, kiitos siitä. Kiitos sulle, katsolit koko 16 minuuttia, 17 minuuttia. Tää oli tämmöset leffat tällä kertaa. Toivottavasti nautit ja toivottavasti, jos sulla heräsi jotain kommentteja, niin pistä mulle kommenttia ja pistähän mulle thumbs up, jos haluat kysyä, tai siis jos tykkäsit tästä ja tämä on sinun mielestäni hyvää kamaa, niin thumbs up. Ja hei, tässä näkyy, mulla on shoutoutti näistä mun kanavan supersäkki jäsenistä, Yläpelti, Kondis, Kukkahattu täti, kiitos, Eppu Kupila, Filmfin, Musta Leiski, Annie Rose, Sam, Paskasamppa, Someone, Oisku, Prince Akeem 82, Epis 313, JK Nutipää, Daniel Liljevorf, KP, Dirty Bastards, Suomen painovoima ja Tomi. Liity sinäkin ja katso sitä, paina liityn nappia ja katso, että onko siellä hyviä tarjouksia sinulle. Onko tämä jotain semmoista, mikä sua kiinnostaa tehdä, koska nämä kaikki tämmöiset supersäkkiviestit ja superchattiviestit ja supersäkkitilaukset ja kaikki nämä tämmöiset meikä auttaa tilaan taas leffoja, mitä voi teille esitellä ja myöhemmin sitten arvostella. Muistaakseni kyllä tämäkin paketti jotain maksoi kyllä sitten ja onneksi tämä ei jäänyt tulliin, toisin kuin mun vinegaaripaketti, mistä mä puhun sitten vähän myöhemmin sitten. Siitä tuleekin kyllä iso unboxaus, mutta joo. Hei, kiitos sulle! Mä toivotan hyvää päivän jatkoa ja tulehan katsomaan seuraavaa videoa sitten, kun mä semmosen pistän tulille. Jes, tilaa kanava ja pistä hälytykset päälle, niin et missaa seuraavaakaan video. Se on mun osalta sitten heippa day ja hyvää päivän jatkoa. Moi!